Venäläisen nimi on Jon... Jon... No. Jon Oloks, tervetuloa uuden videon pariin. Joo. Niin kun näette, että mun livetauko on ohi, ja näin on. Noi, moi moi. Joo, nyt on taas livepäivä. No, ihan okosti. Ai että, kuukauden päästä menen yhden räppärin keikalle. Sieltä ehkä tulossa video. En tiedä vielä, mutta siellä saa kuvata kuulemani. Ehkä kuvan. Mut en ei varmaan liveä sieltä ollenkaan. Mites nää yöt? Joo, 4 katsojaa. En tiedä. Koko päivän kuunnellut. Taustalla. Aavetta taa. Joo. Mä olen tehnyt jo. Mä olen tehnyt 2 kertaa. Että en tee. Joo. Ensimmäinen kämpän esittelyvideo on tullut 2017 ja toinen kai oli viime vuonna. Joo, täällä oikeesti. Miksi sun videoissa ei oo aina kommentti päällä? Koska mä olen ottanut ne pois.
Koska mä en halua niitä pitää auki. Niin. Mulla on TikTokissakin kommentin kentän pois päältä. Tai niinku, niin. Ei se ole pääasia, että pystytte kommentoimaan live-chattiin. Pitäisi tehdä muutama video, lauluvideo tuonne YouTube-puolelleen, missä sun paino on ostettu. Tää on Slipknotin Northwestilta ostettu. Minun tuttavani osti nää mulle. En oo siis itse ottanut nää. Joo. Jos kysyy mitä hinta tai mitä maksoi, niin en tiedä enkä muista. Nyt mulla on taas yksi katsoja, koska Jonnet poistuu. Toivottavasti en tänään joutu bännimään ketään, koska eilen illalla joutui se aika paljon ihmisiä bänniin. Koska Jonnet ei osaa käyttää yö mun livestä. Yhäkki, kun sä tuli tänne, niin... Täällä oli 4 kattoja. En tiedä, miksi tuli vaan, jos ei niinku kommentoi mitään. No moi moi. Koko päivän olen maanut ja kuunnellut aamettataan. Taan. No just ehtisin sanoa, että mitä mä olen just tehnyt. Eli maanut ja kuunnellut aamettataan. Taan.
Ai niin, sit pitäis tehdä vielä tän live ja te varmaan yks video tuonne Jonnun raakavideot kanavalle. Tänään vielä. Ja shorts juttuja niin pitäis tehdä. Jos tänne tulee haukkuin kiinni, niin tiedän mitä sitten tapahtuu niille kiusaajille, jos tulee. Joo. En mä tiedä, miksi toi Max poisti viestinsä. Joo, no, nyt on nolla kattoja, jonnet poistuu aina. Ei oo mitään uutta. Joo, nyt olen jo aloittanut syksyjen pelivideoiden lataamista, harrastanut, vaikka pitäisi myös tehdä kesän pelivideot. Niin. Joo.
Näin on. Jos joku miettii, että minne pelivideo tulee, tuleeko ne tänne? No ei tule. Mulla on oma pelikanava siinä varten. Ja taas poistuttiin vaan. Jonne tykkää tehdä noina. Ja sama tulee. En mä jaksa välittää, tuleeko copyrighti vai ei. Tänään vois ehkä pari tuntisen livettää. En mä kyllä pelin kanavalle nyt aloita mitään liveä. Voi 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 näitä jonneja. Jaksot ne ikivanha temppu. Ja taas poistuttiin. Moi moi näitä jonneja. Ja Asen kanavan live-lähetyksissä tää poistuta ja tulla ja poistuta ja tulla. Oli se jo Mr. Jojoban tai sit Joonas laula tai sit tähän kanavaan, niin en mä edes tiedä, miksi ihmisen edes painaa livestä, jos ei kiinnosta kattoo. Niin mennään 15 ei tuu vaikka ilmoitin sillä TikTokissa, että nyt olis live. Ja joo, mä aletan tänäänkin viikonloppu yksi. Yksin on ollut, mutta huomenna ei ehkä ole aina yksin. En mä halua tappelua.
Joo, nyt jo hiljasta, kun huopa tossu tehtaalla, kun jonnet lähtivät. No vi. Toi oli aika hieno maali. Nyt en sanois. Joo, mä toivon tosiaan, että tänään en joutu laittaa pännille ketään. Make a move and try it!
Erä loppus. Ihme, näin ei ole vähän aikaa käynyt mitään kattojia. En ymmärtänyt kysymystä. En ymmärtänyt ton kysymystä. Ei voi vastaa. Ja mihin se liittyy? Nyt ei ihan ymmärrä sinun kysymystä. Mitä sä sillä kysymyksellä edes haet? En mä edes pelaa jalkapalloa. Mä en edes tiedä mitään jalkapallopelaji, enkä mä edes pelaa itse jalkapalloa, niin en voi vastata, että onko se hyvä vai huono vai... En mä taju jalkapallosta mitään. Turha kyselet. Miten se on kolmas erä, en mä tiedä. Joo. Miksi multa edes kysytään, kun en ole edes jalkapallo ihmisiä käyttää? En mä tajua, että miksi multa kysytään sitä. En mä mitään kato. Mä pelaan. Jos mä olen just sanonut, että mä en ole mitään jalkapalloihminen, niin en mä edes pelaa FIFAa. Onks toi yhtään kuunnellut, mitä mä olen sanonut? En varmaan. Jos mä olen sanonut muutama minuutti sitten, että mä en ymmärrä mitä jalkapallosta, niin ei tarvi täällä keskustella. Siis sä varmaan pelaat. Ei mua kiinnosta, mitä sä pelaat. Takes the feed from his own end.
Uy, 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 uy. Apeksi. Ei ole Apexista kuullut joita ja ääniä tai noita niinku sirenien ääni tai mitä noin ikinä onkaan. Eikä kuulu edes ihmisiin hurraamisääniä. Ja mä olen sanonut monta kertaa jo, että mä en pelaa mitään Battle Royale-pelejä. Miksi ihmiset ei tajua sitä, että mä en pelaa niinku mitään Battle Royalen mitään pelejä. En edes Blackoutia, en edes Warzonea, en edes Fortnitea, en edes Hitsi, en edes Pukki, en mitään noista. Mitä näitä onkaan sitten, että enkä myöskään pelaa FIFAakaan. Lalalalalala. Ja mistä sanoit näin niin? Tarviiko? En mä tajua, mihin sä kysyt niin tarviiko? Häh? Voisit puhua suomea, en ymmärrä tota. En voi vastata tuohon kommenttiin. Mitä vitsi se sulle kuuluu, mitä mulle on opetettu? Jos alapäin antamaan päätä, niin tiedät, mitä kyllä tulee, jos alat antamaan päätä. Vihdoin ja viimein toi rekka kuorma-auto on poistunut tuosta pihalta, mikä oli
alkoi ilosta lähtien vuosi sen takaa. Jos sitten lähtee viimein. Mä lähden, mua ei kiinnosta. No. Niin se varmaan lähde. Ei mua kiinnosta sun kommentit. XP. Mä voisin joko päivä tehdä taas lämpimmin voileipiä. Se on sitten kevät. Lumet ja aika hyvin lähtenyt. Jonnet vaan käymme.
tänään ei nähtävästi keskustaan. Ai no, mä olen tavallaan se on keskustasta, mutta niin. Ja taaskin varmaan vaan käyrään. Niin mä en. Vai pitäisikö tänään käydä? En mä osaa sanoa, että pitäisikö. En ole kyllä kaiutinta latannut. Niin en mä niin onko. En kai. Jaa, Jonne on taas kysynyt sitä vanhaa kysymystä, niin mä olen vastannut monta kertaa. Mihin jaksa vastata. En tiedä, pitäisikö spännää vai on olla.
Vitsi, kun on hinos. Ketäs tubettaja toi on? En mä tiedä miksi. Onks tossa mukaan kaikki tubettajat? En tiedä, onks tossa kaikki tubettajat varmaan on. Mitä päivämäärä huomenna? 9.
Joo, M15 ei kerinyt tulla pettelemään. Täällä on ihanan hiljaista. Kauhan hiljaista. Mennä kaupunkiin. Miksi tää ohjaus suostuu latamaan? Enpä tiedä.
sillä ihan, mikä on sun vedopeli? Sori vaan, mä nopeutäytin Jonnella. Mutta yksi minuutti vielä. Tässä on 7-4 vuoden Josh Monaco. Ja siinä on 7-2 moottori, mikä on palattu yli koko vielä vähän piirretty. Siinä on jotain 70 kilakansia laitettu. Se kulkee aiemmin tuon näkemyksen kokoiset autoksi. Joten semmoinen. Miten tää on päätynyt sun nopeisiin? Tämä tuli 10 vuotta sitten, se oli aika huvittava juttu. Se on semmoisia pisaampia haastatteluja, missä oli ihan autossa puhetta. Sitten mä heitin silleen vähän läpällä, että jos jollain on myynnissä tai tämän vuotiaan tämä Monaco, niin musta se heti herätti ja tulkakaa tätä levyyhtiöä itse. Se on tosiaan tuo niin Wurzen Bill, mikä on uusi kodisleffasta tuttu, mikä on vähän nopeasti. Yksi lempparileffoista ja sitten ollut kerran, niin mä olin sellainen, että se on myös niin helvetin ilkeen näköinen. Niin kuin se onkin. Niin mitä saada haltuun. Oletko kokeillut sillä Blues Brothers tuntteja? Pystyykö täällä hyppäämään nostosilla yli? En mä ole vielä uskaltanut. Enkö mä ehkä uskolla, kun ei vittu vaan haluaa vaan tulla. Korvokkaalta. Mitä sun innostus tällaisiin peleihin ylipäätänsä olla? No siis autoihin ihan nopeasti, että ne on ollut jotenkin aina. Mä opettelin ajaa 10 vuotta ja mä aina katsoin tikkana, kun ajaa ajoa ja kyselin, tai mä kysyin siihen pisteellä, että se on aina niin helpottanut, kun koko ajan, mitä se nyt teet, mitä toi tapahtuu ja miksi me tuosta oli ja laatua ehkä. Että se on ollut ihan tosiaan aina. Ja sitten jotenkin noin jenkkiautot, sit, ne tavallaan just zombiensa puolesta myöskin on ollut siihen, että se on niin tuon jenkki V8 zombie, kun se herättää oikein kunnon, niin se on... Ja taas käytiin nopeasti. Mä näin ton Stivu silmällä. Jonnet. Kelpaa se sellainen muu kuin jenkki auto. Joo. Joo, sitten on varmaan vähän Noin no, sitten voi jäädä kattoo eikä kommentoida. No taas poistut. Mutta joo. Tää live-video taitaa olla nyt tässä, se on moro.